Joo, noin mäkin katoin aamulla, kun se juosi tossa, niin noin tulee. Meneekö se vähän niinku niin? Tosi iloinen toi koira. Niin on. Se näkee, mä nauttii. Mä epäilen, että se on ollut sohvakoira tuolla. Että... On vai? Joo. Tosi helppo ollut, siis 3 viikossa. Eka lenkki käytiin, niin sillähän vatkasi takapää. Ja, niin kuin... Ai jaa.